Ja valtakuntien pankkien luottokelpoisuutta kunnittuva vaikutusvaltainen Moody's on hälyttänyt finanssimarkkinat siitä, että se saattaa alentaa Suomen luottokelpoisuusluokitusta. Suomella on ollut se täydet 3A korkeus mahdollisuus luottoon. Moody's ilmoittaa ristineensä arvioimaan uudelleen Suomen asemaa ja joutumansa mahdollisesti korjaamaan sitä alasta. Käytännössä se tarkoittaa... Tänne tulisi ihan ketä tahansa, että haluatte joku.